Pitäisikö juo viin? Mitä taas jees? Legit! Legit! Mulla olisi viin. Ja vihutiimilla on joku, joka nimi on what the Sigma? No vittu se histi on meikää joskus, että tantti. Sinä oot tommonen saatanan tantti. Vitu Ja säkö loukkaannuit tuosta? Häh? Ja sä loukkaannuit tuosta? En. Mitä? Entä? Ei kun meikä naurellee täällä, kun huvittaja sanoo, että Naurelle. sinä saa... Meikä vähän naurelle. No mitä te vittuilette minulle, saatana! Oi voi. Naurelle. Naurelle! Vittu se, jumalauta. Meikä naurelle. Vittu meikä naurelle. Se on niinku ennättämään No ei! No mene nyt vittuu siitä! Perkele, nisti! Nisti! Vittu! Olden Rings. He was fixing it when we got Vittua! Itekseen työntää tämmöstä aivan saatana isoa metallista siltaa vaan niinku liikuttaa sitä. Älä vittu! Mikä siinä on? Jopa ei oo ikinä heittänyt hyvää valoa. Sitten meikästä on Pääki, minä heitin sen tää hyvän naati silloin koppulassa. No vittu yhdesti oot heittänyt hyvää naati. Mitä vittu? Vittu! No niin, kato tää.